Mitä me tehdään tänään? Aapa. Tänään me puhumme yhteiskunta kirjoittamisesta. Joo, me kirjoitetaan Kirjoitetaan yhdessä. Kyllä. yhteensä, joo. Joo. Ja teema on yhteiskunta. On teema, joo. Kyllä. Joo, teema on yhteiskunta, kyllä. Ja sitten tässä oli se pari sanaa. Näettekö, Aapa, Joo, näin Rous? nopea. Joo. Milla, tervetuloa. Kiitos, moi. Tervetuloa, moikka. No niin, eli tässä oli se ensimmäinen sana. Aapo, voitko lukea sen? Lainata, Joo. joo. Ymmärrätkö tämän? Joo, ymmärrän. Voisitko selittää? Se tarkoittaa, joku lähettää jotain jokulle. Onko oikein? Lainata. Borrow, englanniksi. En tiedä, mitä pitäisi Joo. selittää. Se Okei. tarkoittaa loan, Joo, englanniksi. mitä sinä teet, Aapo, jos lainata? Mitä sinä teet? Minun täytyy antaa jotain. Joo, sinä annat, Joo. kyllä. Ja toinen, Toinen. joo, mitä? Toinen. Joo. To return, to give back. Joo. Joo, sano. Toisen täytyy palata se minulle Hyvä, takaisin. hyvä. Joo. Kyllä, joo, kyllä. Eli sinä annat, antaa, eli se tarkoittaa sitä, että antaa jotakin. Joo, something. Antaa jotakin ja se palautetaan. Palautetaan. Eli sinä saat sen takaisin. Joo. Joo. Tai sitten ottaa. Ottaa jotakin. Ja se myös palautetaan. Palautetaan. Eli miksi Aapo antaa ja ottaa? Miksi kaksi vaihtoehtoa? Koska siellä täytyy olla kaksi ihmistä. Kyllä, kyllä. Joku antaa ja toinen ottaa. Seksi, se Joo, on joo. vain kaksi verbi Kyllä, mielestäni. kyllä. Kato, tässä tilanteessa sinä annat. Ja tässä tilanteessa sinä, mitä teet? Ottaa. Sinä otat, Joo. kyllä, otan. Joo. Hyvä, okei. Kokeillaan nyt tehdä lauseita. Rose, ymmärrätkö kaikki? Onko ok? Joo, onko. Joo, onko No. hyvä asia tämä lainata? Onko kiva? Kyllä. On kiva, Kyllä, kyllä. kyllä. Joo. Joskus. Miksi se on kiva? Koska joskus mä tarvitsen esimerkiksi rahaa. Mulla ei ole. Kyllä, sä tarvit apua, tarvit rahaa. Joo, ja se on hyvä asia. Voin Kyllä. lainata mun ystävälle. Kyllä. Joo, Aapo esimerkiksi auttaa sua. Okei. Aapo Auttaa, auttaa. auttaa. Joo, kyllä. Kyllä, hyvä. No niin, lainata plus kenelle? Rose, tee lause. Esimerkki, onko imperfekti Joo, lainasi? mä lainaan, kyllä, Mä mä lainaan lainaan. Ei rahaa. imperfekti, se on presens. Nyt Oh, tai oh. huomenna, joo. Oh. Rahaa. Joo. Mun ystävälle. Joo. Mun ystävälle. Miksi? Koska hän tarve. Apua tai rahaa. Joo. Tarkoita Kyllä. minä annan. Kyllä, sinä annat. Joo, sinä lainaat.
rahaa kyllä. ystävälle, kyllä, joo. koska hän tarvii sitä, vaikka sitä rahaa. Joo. Kyllä. Mikä on hyvä rahasumma? Mikä, että ei olisi liika? 50. Hyvä, että sinä olet valmis lainaamaan. Joo. Mikä olisi sitten rahasumma? Olisiko 50, 100? Esimerkki 100. Okei, joo. Kyllä, 100 on hyvä. Kyllä, jos sulla on. Joo. Jos sulla on, kyllä. Mitä? Hänen tautuu palauttaa mulle. Kyllä. Joo. Yksi kuukausi päästä. Yhden kuukauden päästä. Joo. Hänen, hyvä lause, kiitos. Hänen täytyy palauttaa rahaa. Yhden kuukauden päästä. Rose. Tai yhden kuukauden päästä. Joo, tai kuluttua. Sama juttu. Kuluttua. Joo päästä kuluttua. Tai kuluttua. Kyllä. Hyvä. Sä oot hyvä ystävä. Sä oot hyvä ystävä. Kyllä, luotettava. Luotettava, kyllä. Kiitos. Hyvä. Lainasin. Lainasin. Kyllä, eilen. Aapo. Vai? Joo. Lainata plus keneltä. Ja se tapahtui eilen tai viime viikolla. Joo, lause. Okei. Eilen lainasin. Lainasin. Eilen lainasin Gunnar ustavalta. Lainasin. Kynä. Oliko kynä? Joo, kynä. Okei. Hyvä. Koska unohtan minun koten. Anteeksi. Keneltä sä lainasit? Ystävältä. Kenen ystävä? Minun ystävältä. Joo, mun ystävältä. Joo, mun ystävältä. Joo, koska? Koska mä unohtin sen kotiin. Joo, koska unohdin oman kynän. Mihin? Kynän. Kotiin, kyllä. Kotiin, joo. Unohdin oman kynän kotiin. Kyllä. Eli ei vain rahaa. Ei. Voi olla kynä, voi olla auto, joo. Voi olla vaikka jääkaappi. Kyllä. Mutta aina meidän pitää muistaa, että kaikki on palautettava. Eli pitää palauttaa. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia, Aapo. Kiitos. Joo. Sitten laina. Laina ei ole verbi. Ottaa laina, hakea laina ja saada laina mistä? Hetkonen, täällä on Milla. Milla? Joo. Voisitko sä tehdä 3 lausetta. Joo, eli selittää. Eli selittää tai esimerkki. Minusta ei tarvitse. Eli ymmärrättekö kaikki? Ottaa, hakea, saada, laina. Rose? Joo, sinä ymmärrät. Kyllä mä arvasin, mutta Aapo, ymmärrätkö sä? Joo. Mielestäni hakea ja saada ovat samaa. Onko oikein? Mitä sama? Hakea ja saada ovat samaa mielestäni. Ei. Mikä on ero? Milla? Nyt sä kyllä voisit selittää.
hakea laina. Esimerkiksi sun pitäisi lähettää joku paperit pankin ja he voivat tehdä päätös, että sä voit saada laina, mutta se ei tarkoita, että sä voit saada laina 100%. Mutta saada laina, se on esimerkiksi hyvä päätös, eli sitten sä voit saada rahat pankin tilin pankista. Jos hyväksytään, kyllä. Joo. Aapo. Joo. Ymmärsitkö? Joo, vähän. Hakea. Et sinä vielä tiedä. Joo. Sä et tiedä, saatko vai et. Eli hakea, sä haluat hakea tai sinä haet, mutta saada, okei. Okay. Eli hyväksytty, sinun hakemus on hyväksytty ja sinä saat rahaa. Ja hakea, me emme tiedä vielä, saatko sä rahaa. Okei? Okei, kiitos. Okei. Okay. Nyt. Hyvä. Ja nyt Milla keksi kolme, vaikka kolme lausetta. Otta laina. Otin laina tänä vuonna, koska pitäisi ostaa asunnon. Joo. Otin lainan. Kyllä. Mistä sä otit lainan? Pankista. Kyllä. Mistä tänä pankista? Vuonna. Joo. Tänä vuonna, kyllä. Oho. Tänä vuonna. Joo, otin lainan pankista tänä vuonna. Tai olen ottanut. Mä oon ottanut. Onko pankista on viimeinen? Oho, sorry. Ei. Kirjoitusvirhe. Mä vain mietin sitä, että tässä voisi olla myös olen ottanut. Onko lainan genitiivimuodos, koska laina se on vähän abstrakti? Kyllä, mutta se on tämä konkreettinen. Sinä otit tämän lainan. Eli sulla on tämä tietty rahasumma, esimerkiksi 50 000 euroa. Mm-hmm. Eli se on sinun konkreettinen laina tässä. Ja se oli, se kato, kun sinä suunnittelet vasta, Milla. Se on sitten partitiivissa, koska mä mietin sitä, että mä otan lainaa. Joo, mutta tässä sä oot saanut sen, sä olet ottanut. Okei, ymmärsin. Kyllä. Eli jos hakea laina, se voi olla myös esimerkiksi partitiivissa. Hakea partitiivi, kyllä, koska hakea tämmöinen sana, että se tykkää partitiivistä hakea. Voisitko tehdä nyt, käytä tätä? Joo. No mulla ei ole rahaa, pitäisi hakea lainaa nyt. Joo, mulla ei ole rahaa. Pitäisi tai täytyy, joudun. Ymmärrätkö tämän? Joudun. Joo. Ei ole rahaa, niin joudun. Mitä? Voisitko jatkaa? Joudun? Hakea lainaa. Pankista. Mitä tekemään? Pitäisi hakea lainaa pankista. Joo, Milla, kato. Ei mitään katastrofia. Kato, joutua. Mitä tekemään? Hakemaan. Kyllä, eli joutua ja aina sitten plus maan muoto. Joudun hakemaan. Ja nyt sana laina partitiivissa. Lainaa. Kyllä. Koska ehkä, ei ole mitään vielä tiedossa, että kuinka paljon sä otat. Ja se sana hakea yleensä kyllä, plus partitiivi. Joo, joudun hakemaan lainaa pankista. Ymmärrätkö, Milla? Joudun ja mitä tekemään. Ja sitten sana päästä myös, mitä tekemään. Päästä, joo. Vielä yksi, saada laina. No nyt mä sain lainan pankista. Kyllä, joo. Nyt mä sain lainan pankista, kyllä, tietyn, eli joku tietty summa, rahasumma, että sinä tiedät konkreettinen summa. Mitä mä halusin sanoa? Juhlitaan.
juhlitaan. Let's celebrate. Juhlitaan. Onko sulla lainoja? Millä? No, kirjalaina. Okei. Okay. Sä lainat kirjoja kirjastosta, mutta ei pankista siis. Ei. Ei. Kyllä. Onko se hyvä asia sinusta tämä lainaaminen, rahan lainaaminen? Onko se hyvä asia? No, minun mielestä se on hyvä, koska Joo. se on mahdollisuus ihmisille ostaa asunnon tai auton tai jotain Kyllä. muuta, mitä Milloin? On tärkeä. Joo. Milloin se voi olla huono juttu? No, esimerkiksi jos ihminen voi irtää töitä ja hänellä Aha. on laina ja se voi irti sanoa. Yes. Joo. Kun työn sorry. Ei se mitään. Se voi olla ihan paha tilanne kaikille. Okay. Kyllä. Kato, irti sanoa, työnantaja irti sanoa. Eli irti sanoa, mutta toinen sana irtisanoutua, kun sinä itse haluat, millä lopettaa työt. Kiitos. Joo. Kyllä. Noniin. Kyllä, tässä tilanteessa, jos ei ole töitä, joo, sitten miten maksaa? Miten maksaisi sitten takaisin? Se voi olla kyllä huono sitten juttu. Katastrofi sitten, ulosotto. Tiedättekö, mitä tarkoittaa ulosotto? Ulosotto. Mun asunto on ulosotossa. Mitä se tarkoittaa? Kuka tietää? Että pankki voi ottaa takaisin asunto tai mitä? Miksi? No, koska ei ole, ihminen ei voi maksaa, eli se on hänen, mikä se on, vakuumus, vakuutus, like requirement. Okei. Okay. Sopimuksen mukaan hän pitäisi maksaa joka kuukausi. Kyllä, tai kyllä. Esimerkiksi jos hän ei voi tehdä jotain, se on myös... Ei pysty. Joo. Yes. Hän ei pysty maksamaan ja sitten tuo ulosotto. Eli jos sulla on asunto, vaikka sä otit asuntolainan, sä valitettavasti et pysty maksamaan sitten. No sitten se ei ole... Ne varmaan myy tämän asunnon ja ottaa rahat. Ja sitten, jos sä oot töissä, vaikka palkasta lähtee rahaa. Ja kyllä, ulosotossa. Eli sä oot velkaa sitten. Ymmärrättekö velka? Olla velka? What is it? To be in debt. Kyllä. Kiitos. Aapo. Moi. Anteeksi, ymmärrätkö sä tämän ulosotossa? Joo, kyllä. Entä olla velkaa? Olla velkaa, joo. Olla. Ymmärrän myös sitä. Okei. Okay. Tee lause nyt, olla velkaa ja kenelle? Olen velkaa 50 euroa ustavalle, minun ustavalle. Joo. Mä oon velkaa, kyllä. Mä oon velkaa. Joo. No vaikka 50. Joo, 50. 50 euroa. Joo. Mun ustavalle. Joo. Kyllä. Jos sana pankki. Pankki. Sano. Mä oon velkaa. Joo. Mä oon velkaa. 50 000 pankille. Hyvä, pankille. Joo. Joo. Pankille. Just. Onko sulla velkoja, onko sulla lainoja? Ei, minulla ei ole mitään. Okei. Okay. Se on hyvä asia kyllä, että ei ole mitään velkoja. Joo. Kyllä. Koska se voi olla
se voi olla ihan katastrofi sitten tuo ulosotto. Ja, joo. Kyllä. No, anteeksi. Unohtan, että mulla on laina, että minun on edustajalle noin 1000 euroa. Sinä siis? Joo. Sä oot velkaa. Joo. Sä oot velkaa. Joo, olen. Mä oon velkaa 1000 euroa, yli 1000 euroa. Ja sä unohdit. Joo. Ja sä unohdit. hän osti lentolipu minulle viime viikolla, mutta Suomen ensi viikolla. Fresh, tuore velka. Tuore. Fresh, kyllä. Joo, tuore velka. Okay. Tuore velka, joo. Mihin sä oot sitten menossa? Lentolipu. Järvenpää, joo. Suomen Järvenpää kaupunkiin, joo. Missä sä asut itse? Asun, itse asiassa olen Nemarista, mutta asun nyt Thaimaassa, joo. Thaimaassa opiskelen tätä suomen kieltä noin 8 kuukautta. Opiskelen siellä Suomessa. Sä osaat tosi hyvin kyllä, joo. Ammattikoulussa lähihoitajaksi, joo. Okei. Okay. Apo, onko sulla jo oleskelulupa? Permission? Resident permission? Joo, minua. Okei. Okay. Ensimmäinen? Joo, ensimmäinen. First joo, one. Joo, tämä on minun ensimmäinen kerta. Joo. Okei, okay. Eli nyt sä oot Thaimaassa siellä. Joo. Mutta sä olet tulossa Suomeen tänne. Suomen. Joo, ensi viikolla, kyllä. Joo. Hyvä. Tervetuloa. Ei muuta kuin tervetuloa Suomeen. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Ymmärtääkö siellä Rose, mä oon velkaa. Joo, mitä se tarkoittaa? Joo. Otsa velkaa. Velkaa rahaa, joka minä annan ystävälle, mun ystävälle. Siis sun pitää palauttaa, jos sä oot velkaa. Joo. Eli kato, jos sinä puhut, mä oon velkaa, joo, sinun pitää palauttaa rahaa. Palauttaa, kyllä, antaa takaisin, to give back. Joo. Rose, okay? Joo, okay, ymmärrän. Joo, voisitko tehdä lauseen, olla velkaa, kenelle ja miksi? Voisitko? Mä oon velkaa 500 euroa ystävälle, mun ystävälle. Joo, mun ystäväni Aapolle. Aapolle. Esimerkiksi Aapo on sun ystävä. Joo. Kuvitellaan. Let's imagine. Aapolle. Okay. Joo. Miksi? Siis, mitä sitten tapahtuu? Joo. Koska hän tilasi. Joo. Joo. Raha. Nyt en ymmärrä. Koska hän tarve rahaa. Ei. Rose, kato. Sä oot velkaa, eli sinun pitää antaa raha takas Aapolle. Joo. Eli sinä otit, sinä lainasit. Minä, kyllä. Minä tilan rahaa mun ystävältä, koska minä tarve. Joo. Mitä sä ostit tällä rahalla? Minä haluan ostaa autoa. Okei. Okay. Joo. Tai ostin vaikka viime viikolla. Joo. Ostin. Hetkonen.
ostin auton viime viikolla. Joo, ja raha ei riittänyt. Sulla oli vain esimerkiksi 2000 ja auto maksoi 2500. Ei riitä. Joo, ei riitä kyllä, mutta nyt riittää. Aapo auttaa sua. Joo. Ymmärrätkö, Rose? Kyllä. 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 Eli kuka otti rahat? Kumpi? Sinä. Minä. Kyllä. Minä. Kyllä. Kyllä. Joo. Jos sinä puhut, mä oon velkaa, eli sinä lainasit sun ystävältä. Sinä otit rahan, kyllä. Okei. Okay. Nyt mä näen, että ymmärrät. Kiitoksia. Kiitos. Joo. Now I see that you understand. Hyvä, kyllä. Hieno juttu, että täällä on joku Kamana on täällä. Tervetuloa. Joo. Kamana, tervetuloa. Joo. Kamana, ymmärrätkö sä nämä kaikki? Lainata, Joo. olla velkaa. Hyvä. Joo. Nyt minä poistan nämä kaikki ja nyt me kirjoitetaan viesti yhdessä Kamanan kanssa. Joo. Kamana, voisitko sä lukea tehtävä? Joo. Sinulla ei ole rahaa. Haluat lainata rahaa ystävältä. Kirjoita ystävälle viesti, jossa kerrot, kuinka paljon tarvitset, mihin tarvitset ja milloin voit maksaa takaisin. Joo. Kamana, kun sä tarvit rahaa, onko se hyvä kirjoittaa vai soitatko sä mieluummin kuin kirjoitat? Jos sä tarvit rahaa, soitatko ystävälle vai kirjoitatko sä viestin? Mä kirjoitan viesti. Niin minäkin. Minäkin kirjoitan viestin. Arvaa miksi. Koska hävettää. Shame. Joo. Sorry, sana. Vähän ujo. Kyllä, ujottaa. Joo. Mua ujottaa. Joo. Ujottaa. Tai sitten voi olla mua hävettää. Hävettää. Shame. Hävettää. Joo. Siksi mä kirjoitan vauvasiella. Vauvasiella itke. Okei. No niin. Eli sulla ei ole rahaa. Miksi? Miksi ei ole rahaa? Koska mä tarvitsen auto. Okei. Elikkä sulla on rahaa ruokaan. Joo. Sulla on raha vaatteisiin ja laskuihin. Joo. Mutta sä haluat auton. Joo. Hyvä juttu, että sulla ei ole, sinulla ei ole ylimääräistä. Mitä se tarkoittaa? Rahaa. Enemmän. Joo, kyllä. Joo. Eli kaikki on niin kuin järjestelyssä, eli ruoka, okei, okay. Vaatteet, okei, okay. Laskut, okei, okay. Mutta auto ei. Joo. Ei okei, okay. Ei ole ylimääräistä rahaa. Okay. Esimerkiksi minulla on 5000, mä tarvitsen 2000. Joo, lisää, kyllä. Joo, eli auto. Joo. Mitä auto maksaa? 5500. Joo. Okei, 5500. Kyllä. Ei ole uusi. Joo. Käytetty. Käytetty. Käytetty, mutta on hyvä, toimiva. Toimiva auto, kyllä. Joo. Hyvä. Kuinka paljon rahaa sulla on? Mulla on 5000. Okei, okay, joo. Mulla on vain 5000. Vain, joo. Kyllä.
Eli täytyy. Täytyy. Mitä tehdä? Mä täytyy 500. Joo, mitä tehdä? Täytyy. What to do? Täytyy lainata. Lainata rahaa. Tai 500. Joo, 500. Täytyy lainata 500, kyllä. Onko sulla kamana lainoja? Onko? Ei ole. Onneksi. Joo. Onneksi ei ole. Se on hyvä juttu, kyllä. Joo, no niin. Eli sinä kirjoitat, koska sua ujottaa. Sinä et soita, sinä kirjoitat, kyllä. Kirjoita. Mistä sä aloitat viestin? Joo, moi. Kuka? Aapo? Joo, Aapo. Moi, Aapo. Joo. Mitä sulle kuuluu? Hyvä aloitus. Joo, ei heti raha-asia. Joo, on kohteliasta. Moi, haluan 500. Ei vaan. Ei. Mitä sulle kuuluu? Joo, mitä sulle kuuluu? Miten menee siellä Taimaassa? Joo. Joo. Miten menee siellä Taimaassa? Koska Aapo on Taimaassa nyt. Joo. Joo. Kyllä. Ehkä sä kysyt, että milloin hän pääsee tänne. Kysyvä. Joo. Milloin sinä tulossa Suomessa? Joo. Milloin? Ehkä oletko tulos? Milloin sä tulet sitten? Joo. Milloin sä tulet? Milloin? Joo. Milloin sä tulet? Mihin? Mihin? Suomeen. Hyvä. Joo. Suomeen. Joo. Milloin sä tulet Suomeen? Kaipaan sua. I miss you. Ja sitten voisitko antaa rahaa? Joo. Milloin sä tulet Suomeen? Kyllä. Joo. No nyt kerro kohteliaasti, ystävällisesti, mikä ongelma sulla on? Voisitko auttaa minua? Okei. Okay. Joo. Ehkä kuule. Listen. Kuule. Haluaisin auttaa. Joo. Joo. Kuule. Haluaisin. Tämmöinen juttu oli, semmoinen juttu oli se. Joo. Haluaisin tai ehkä kaipaan sun apua. Tai joo, se on hyvä, kuule. Joo. Kaipaan. Ymmärrätkö sä kaipaan, Amana? Yes, I think it's miss and maybe something else, because kaipaan sun apua, like you really need it. I don't know how to translate. Right, but kaipaan sun apua. Joo. Ja sitten tuommoinen merkki, viesti. Joo. Kyllä. Joo. Kaipaan sun apua. No kerro, mitä haluat? Mä haluaisin 500 euroa. Lainata. Joo. Lainata, joo. Tai haluaisin, tai mun täytyy. Ehkä sinä et halua. Joo. Joo. Mun täytyy. Mitä tehdä? Lainata. Lainata. Joo. Kuinka paljon rahaa? 500 euroa. Joo. Täytyy lainata.
500 euroa. Miksi? Mä haluan, mä ostin autoa. Et vielä, et ole vielä ostanut. Eli sä haluat. Joo, mä haluan. Joo. Koska. Mä haluan. Haluaisin. Haluaisin, joo. Joo. Mitä tehdä? Auto. Ostaa. Haluaisin auto, ostaa auton, kyllä. Joo. Miksi sä tarvit auton? Selitä vähän. Ehkä sun mies on töissä kaukana ja sinun pitää viedä lapset päiväkotiin. Joo. Ja hakea lapset päiväkodista. Joo. Kerro vähän. Joo. Joo. Koska minun työpaikka on kaukana. Okei. Okay. Joo. Mun uusi työpaikka. Mun uusi työpaikka on niin kaukana. Niin kaukana. Joo. So far. Joo. On niin kaukana. Että without car. Joo. Ilman autoa en pärjää. Joo. Ymmärrätkö, Kaman? Ilman. Joo. Autoa. Joo. En pärjää. I'm not okay without car. Joo. En pärjää. On vaikea, kyllä. Hankalaa. Joo. Ilman autoa en pärjää. Ja huutomerkki. 2. Kyllä. Okei. Kuinka paljon tarvitset? 500. Mihin tarvitset? Joo. Kyllä. Milloin? Joo. Nyt kysy Aapolta, että voiko hän antaa? Onko hänellä rahaa? Eli what kind of situation you have now? Could you borrow? Is it borrow? Onko sulla minkälainen? Minkälainen rahatilanne tai tilanne, rahatilanne? Joo. Minkälainen rahatilanne? Joo. Sulla. Kyllä, joo. Sulla on nyt. Joo. Could you, voisitko? Onko mahdollista? Joo. Onko mahdollista? Tai siis on... voisitko tai voitko? Pystytkö? Pystytkö? Joo. Pystytkö? Mitä tekemään? Pystytkö lainaamaan maan? Pystytkö lainaamaan kenelle? Minulle. Joo, mulle. Mulle, joo. Pystytkö lainaamaan mulle? Joo. Kyllä. Joo, sitä rahaa voit mulle sitä rahaa. Joo. Partitiivi, rahaa, sitä rahaa, sinä et ole varma, pystyykö Aapo vai ei pysty. You are not sure in this question, so partitiivi, joo. Pystytkö lainaamaan mulle sitä rahaa? Okei, milloin sä voit maksaa takaisin? Kerran. Ensi kuussa mä palautan rahaa. Ensi kuussa voisin maksa takaisin. No, englanniksi. How to translate voisin? I would. I could. I could. Okay.
Okei, okay. Joo. Kiitos. Ensi kuussa voisin. Mitä tehdä? Palautin. Joo, palauttaa. Palauttaa. Ensi kuussa voisin palauttaa. Rahan. Tai sitten voisin maksaa takaisin, jos se on helpompi vaihtoehto. Kamanen. Maksaa takaisin, kyllä. Ensi kuussa voisi palauttaa. Kyllä. Tai sitten maksaa takaisin. On hyvä vaihtoehto. Sopiva. Hyvin sopiva, kyllä. Ja terveisin. Terveisin, Kamana. Kamana. No mitäs Aapo, sinä sait tämän viestin. Joo, saan tuon viestin. Joo, mitä sanot sä, mitä vastaat Kamanalle, mitä sanot? Okei, moi Kamana. Moi Kamana. Ensimmäiseksi haluaisin kertoa, että olen pahoillani, koska mulla ei ole myös tarpeeksi rahaa, koska olen velkaa myös yli tuhat euroa edustajalle ostamaan lentolipu tällä hetkellä siksi. Olen tosi pahoillani. Joo. Itse on nyt velkaa. Itse on nyt velkaa, eli valitettavasti en pysty. En mitä pysty tekemään? Lainamaan sinulle rahaa. Joo, lainamaan sulle rahaa, kyllä. Moi Kamala, ensinnäkin haluan sanoa, että olen pahoillani. Mulla ei ole rahaa tällä hetkellä, itse on nyt velkaa, eli valitettavasti en pysty lainamaan sulle rahaa. Mitä sitten, olisiko sulla vinkkejä, Aapo, Kamanalle, että mistä saa rahaa sitten? Anteeksi, mistä? Joo, onko sulla vinkkejä Kamanalle? Mistä Kamana saa sitten rahaa? Sinä et anna, et laina. En lainaa takaisin. Ehkä pankista sitten. No. Mitä Kamanan pitää tehdä, jos sinä et voi auttaa? Ymmärrän nyt. Sori? Opettaja suositteli. Joo, mitä suosittelet, kyllä. Recommend. Okay. Se olisi parempi, jos lainat rahaa pankilta. Joo, ehkä sitten pankista ottaisit. Joo. Tai hakisit ehkä. Pankista hakisit. Hakisi lainaa. No se on laina, kyllä. Mm-hmm. Kyllä, kredit. Ehkä sitten pankista hakisit lainaa. Kyllä. Jos tarvii sä kiire. Jos tarvii sä sen kiire. Jos sinulla on kiire. Okei. Jos sulla on kiire tämän asian kanssa. Joo, with this thing. Yes? Yes. With car. Joo, busy. Like, is it busy? Joo, no jos sulla on kiire, kyllä. Tämän asian kanssa. Ymmärrätkö, Aapo? Joo, ymmärrän. Joo, tämän asian kanssa, jos sulla on kiire. Terveisin! Terveisin, Aapo. Aapo, joo. Terveisin, Aapo. No niin. Ei, et sinä saa rahaa, Kamana. Aapo.
Valitettavasti Aapo ei pysty tällä hetkellä lainamaan sulle. Mm. Joo. Mutta joka tapauksessa, Aapo, kiitoksia. Kiitos. Kyllä, kyllä. Hyvä, hyvä viesti. Eli mitä sä huomaat, kun sä kirjoitat ystävälle, sun ystävälle viestejä? Mitä huomaat? Mulla, sulla, kans. Fine, joo, fine. Puhekieli. Mun, fine. Joo, ei fine, ei ole pakko. Ei ole pakko. Kyllä, mutta Aapo, yleensä kyllä kaikki kirjoittaa sillä tavalla. Kaikki käyttää puhekieltä. Kyllä. Jos ystävälle. Joo. Joo. Kyllä, mutta jos on official, virallinen viesti, sitten sä mietit, että ehkä ei ole hyvä tämä puhekieli. Joo. If official message, then of course you must think what language you use. Kyllä. Joo. Mitä? Ei mitään. Okei. Ei mitään. Okei. Ja se on hyvä juttu, jos ykitestissä esimerkiksi sä näytät, if you will show that you know how to write to your friends what language you use. So, eli ykitestissä on tosi hyvä, jos sä näytät, että osaat sitä puhekieltä. Joo, se on iso plussa. Kyllä. No niin. Kiitoksia. Aapo, kiitos sulle. Tervetuloa Suomeen. Kiitos. Kamana, kiitos sulle. Milla, kiitos paljon. Kiitos. Ja oliko muita? Ja Rose, totta kai. Kiitoksia sulle, kiitos, että tulit. Kiitoksia. No niin, ja moikka. Nähdään sitten ensi viikolla. Moikka, okay. Kiitos nähdään paljon. Joo. Nähdään. Moikka. Moikka. No moi. Tervetuloa.